No, se lähtökohti, että mä menin Pihlavedelle viikonlopuksi ja soitin siellä pianoa meidän mökillä niin kauan, että tuli semmoinen idea päähän, että minkälainen biisi mä haluan tehdä tästä. Ja sitten mulle tuli se kertosäkeistö ekaksi niin mieleen, että mä halusin, että se on positiivinen, myös se melodi, mutta myös ne sanat. Ja mun mielestä se ajatus siinä on se, että kun näkee, että joku hymyilee, niin se on, tai että ne pärjää tai että ne tsemppaa ja niillä on itse positiivinen fiilis, niin se jotenkin antaa niin paljon muillekin ihmisille. Miksi biisi kannattaa ladata? Biisi kannattaa ladata sen takia, että joka kerta joku lataa sen biisi, siitä tuotosta lähtee syöpäsäätiö Roosanauhan rahastoon. Myös toinen tapa, millä voi auttaa tai osallistua tähän hyväntekeväisyyskampanjaan tavallaan ostamalla Samsung Roosanauha puhelimen. Jokaisesta puhelimesta niin Samsung lahjoittaa 5 € tähän rintasyöpärahastoon. No millainen keikkasyksy on tulossa? Kuullaanko biisiä myös keikoilla? Eiköhän, joo. Joo, on ihan aika nyt lokakuu, niin siitä tulee aika kiireinen kuukausi ja lähden luultavasti myös Lontooseen olemaan tämän biisin. Hyvä, kiitos. Kiitos. And the world's gone mad, or was it always so?